Näin, joo. Pienet ADHD-kohtaukset jälleen ennen kuin aloitamme. Jes, kiva. Hyvät joulut kaikille. Onko se Tapanin päiväkin tänään? En edes tiedä. Minä en tiedä, mitä juhlia, mikä päivä, mikä maa valuutta. Onhan yhdessä, niin ei kyllä tule huomattua tällä kaamuksen keskellä, milloin päivät vaihtuu, jos ne edes vaihtuukaan. Vai onko sitä kannun kokonaan nytkin aika jatkumaa? Viimeksi. Hyi, mä jätin tonne mörköjä. Sitten mä jotakin asioita jo täällä keräilen, sit mä ajattelin, että mä en viittinä ruveta aivotyöhön. Tuossa on klaa. Ja tuohon varmaan menee. Kerkesin tämmösen pöntön tuolla silloin ottaa lattialta. Mä veikkaan, että se menee siihen, kyllä. Ja mä veikkaan, että mun pitää tuolta ottaa tuonne. Mitä todennäköisimmin. Ja ei varmaan tule valvelepiä tehdä mitään. Ja onko mulla mitään muuta kamaa täällä, mitä mä tarvin? No, voisin mä vaikka ottaa tuosta tommoset ja otetaanko patteritkin? Otetaan me patterit. Kaas näin. Ja nyt mä rupean Mr. Clovin. No, hei, hei, hyi, saatana. Mistä se on? Jostakin tippuu jotain. Okei. Okei. Niin, mä taisin viimeksi kattoo. En mä tiedä, mitä tapahtuu, jos mä siitä... Ehkä mä koitan nyt tämän ensin. Saanko mä tosta? Eikö? Ota tuosta, tuu tänne, tuu tänne. No, no, noin. Jes, sitten. Elä nyt vitti. Niin, vois vaikka avatakin noin. Jes. Hyvä, kiva. No niin, sitten mene sinne. Hyvä, no niin. Kuude. Mikä on meidän paitykkä toi, jos on mikä mä haluan? Mä en mitään tietoa, mihin mä tarvin sitä, mutta... Mä nyt olet! Okei. Okay. Ja sitten... Please! I could learn to live with this! It might not be so bad! We'd be like... roommates. We could take it in turns to drive. Just think about what you're doing. Termination in 2 minutes. Boy, Ed. Oi, oi. Hui, apua. Hei, apua, mä kuolen. Aaaa! Ei! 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 Apua! Mä saan turpaani! Okei. No toi ei oo hyvä juttu. Onks mulla... Mähän tarvii hiilinkiä. Eihän mä pysty noita väistelemään. Please! I could learn to live with this. It might not be so bad. We'd be like... roommates. We could take it in turns to drive. Okay. Just think about what you're doing. Joo, sitten juosta. Juostaan. Joo, ja sitten crouchataan. Hyvä. Hei! Noni, joo, mene, mene. Sit, noin. Hui, apua. Hei. Miksi mä pystyn seivaamaan? En tiedä. Juostaan, joo. Okei, missä helvetissä mä oon. Ei, apua. Termination in 1 minute. Ei! Hei! Hei! Aaaa!
Ui, ei, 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 älkää viittikö, mistä mä pääsen pois? Ei, mä kuolen taas. Voi, joo, okei, sori, mutta mulla ei mitään hajua, mitä mun pitää tehdä täällä. Mä kuolen. Se on menoa, pojat! Ei, perkele, tämähän on ihan väärä suunta. Okei. Okay. Onks tää ok? Meneekö mä oikein se paikka? Mä veikkaan, että hei, hei, apua! I know what you're thinking. You're thinking you've got a way to destroy me. You wanna know what I'm thinking? I'm taking you with me. Okei. Mihin mun pitää mennä täällä? Ui jumalat, älä viitti, käräis. Hei! Lopeta! Hyi! Hyi! Mörkö! Aaaah! Mörkö! Ei! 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 Älkää! Ei okei, tossa ei ollut mörköä. Minun pitää mennä. En mä tiedä. Joo, okei. Okay. Mä haluan jonkun turvallisen. Hyi! Saakeli! Aaaah! Lopeta! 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 Helvetti soikoo! Niin helvetti, mun pitää mennä täällä. Ei, nyt mä en ala tällä. Joo, joo, kiva. Viruses can spread quickly. Avoid all unnecessary bodily fluid exchange. Ei saa kesun syydä, joo. Toni, nyt juostaan. Ei helvetin, helvetin, helvetti, mä en ala tällä. Joo, siis en mä oo täällä. Missä, kun mä et herra. Mikä tämä on? Mikä tämä on? Okei, siellä on turva. Ehkä. Toivottavasti. No niin, okei. Jes. Jep, jep. Ei. No hätä. No hätä. No niin. Save, save. No niin. So, here we are. End of the line. No gold watch, no. Thanks for the laughs, Clarence. Nothing. Just a potion and a big fat screw you. Good times. Joo, kuule, todellakin screw you. Käytetäänkö tommonen, niin mä oon vähän paremmassa kuosissa. Mitäs mä täällä haluan tehdä? Onks mä semmosessa huoneessa, mihin mä haluan edes tulla? Okei. Okay. Mihinkähän huoneeseen mä tulin edes? Kiva. It doesn't seem to work. Mä emme sitten osaa käyttää sitä. Onko tässä pöydällä mitään? Mihinkähän mun pitää, kun siis... Mun pitää nyt niitä varmaan niitä... kemikaaleja löytää jostain. Okei, se on lukossa. Täällä ei ole mitään uutta. Voinko mä tuotakaan tosta hakata poikki? En. Eikä ainakaan sahata, no en tietenkään, mitä mä kuvittelen. Oi, luojan perse. Okei. Okay. Alkaakohan tää sama setti uudestaan. Se oli examination room. Okei. Okay. Mulla ei oo niinku nyt mitään tietoa, minne mun pitää mennä. Aha! Okei. Okay. Siis mun pitäisi tulla tänne. Joo, hyi se oli mörkö. Okei. Mut... mitä mä sitä teen? Mä oon oikeassa huoneessa, mutta mitä mun pitää tehdä täällä sen? Katotaanpa. Onks täällä mitään mesta? Joo, kuule, en tiiä. Mut siis... hei. Ei. Pääseks mä mitään toista kautta? It's pocket. Onks täällä niinku kaks examination roomia? No joo, pelaile sinä Elder Scrolls. Elder osaa melkein lausuakin. Joo. Miten se tuntuu, että en mä tätä kautta pääse tuohon? Onko mä jossain vaiheessa vähän... feilannut tai jotain?
feidan tai jotain, joo. Katsotaan. Mut siis mitä mä mukaan pääsen tuonne sisään? Siis sehän luki examination room. Eiks lukenukki? Joo. Vai pitääkö mennä research roomiin? Mikäköhän tässä nyt on mennyt pieleen? Mietin, että onko se oven kanssa ollut jotakin vai? Joo, kiva. Mörkö on jossain. Ei oikeesti. Siis... En mä taju. Jotakin mua nyt on varmaan taas jossakin jäänyt, mutta se on nyt sitten se 2 markkaa, että missä, milloin, miten. Se ei liiku... hei, pitäisköhän... Pitäisköhän mun laittaa? Ei saakeli! Minä juoksen. Joo, siellä on mörkö. Ei tunneta. Ui. Älä tulee. Ui saakeli. Noni, nyt juostaan ja me juostaan kovaa mörköjä. No on liian nopeita tässä pelissä. Mä en tykkää näistä nopeista möröistä. Apua. Ui. Ei! Ei! Saakeli! Älä käy päällä. En tykkää. Okei, täällä. Onko se tänne? On, joo, okei, nyt piiloon hetkeksi. Joo, hei, mä pistän kyllä nyt poikki, koska mulla ei hajuakaan mitä helvettiä mun pitää tehdä, niin jatketaan tässä kohta. Joo. Joo, jes, okei, pian takas, jes, moi. Haha. Töps. Nyt. Mä uskon, että mä oon ihan oikeassa huoneessa kuitenkin. Täältä rupes löytymään nyt kemikaali, ensimmäinen. Ja... Musta tuntuu, että mun täytyy ruveta nyt sitten kattoo vielä loppuun, jos ne kaikki täältä löytyis. Täällä on vähän stuffake. Joo, nyt pitää vaan sitten tarkkana olla ja... Jos täältähän on hei tyhmä hiiri oo kunnolla. No. Joo, hyvä. Näin. Pystyy, tätä ei pysty siirtämään. Tuolla ei mitään. Tai tekee tälleen, niin ei tarvitse pistää näitä kiinnikään. Kun aloittaa tuolta allalta aina. Ei se mörköjä haittaa, vaikka mä pistän vähän paikat paskaksi. Ne tykkää vaan sotkusta. It doesn't seem to work. Aha. Ei mitään. Olisiko täällä? On. Hei, mä näin siellä jotain. Onks se? On. Hyvä. All these drugs, there's bound to be a big old needle at the end of this. That'd be enough to put any man off. No shame in that. You don't want to catch anything. One virus is enough for anybody. No on se kyllä, joo. Mutta mitäs sitten? Onko täällä nyt vielä enempää? Oli... Ei ole siellä mitään. Ei ole tuolla ylälläkään kaapin päällä. Tuolla. Ei. No, joo. Sais nyt joku olla täällä mulle hokemassa, että polttaa. Kyllä menee lämpenee, niin tietäis vähän. Miten mä pääsen tuonne? Onks täällä nyt joku reitti tuonne sitten kenties? Kun ei tuolla mun mielestä ulkopuolella päässy. Pystyykö näitä siirtää näitä? Ei. Seems a bit out of place. Okei, no niin.
No niin, onneksi se kertoi mulle, että tää nyt ei kuulu tänne. En olisi varmaan taas tajunnut muuten. Jee! Okei. Okay. Minnekään tää vie? Viekähän tää nyt tuonne toiselle puolelle? Haha! Siltä näyttää. Onks tää nyt? Jee! Nyt se ei oo enää. Joo, kuule, en oo ihan varma, että haluan tietää mitä. Hei! Älä crouchaile sinne. Noin. Mikäs täällä on? Hyis! No joo. Mikä? Ei, mä katsoin mikä matoa eläin, mutta herra pippelimies se siinä. Asetun ja... ja mitäs sieltä? Promiini. Ok, ja... Onks täällä vielä jotain muuta jossain? Täällä vielä yksi huone, mennäpä katsomaan. Sieltä... ei. Aha! Tuo ääni voisi tarkoittaa sitä, että mä olen löytänyt kaiken, mitä mun pitääkin löytää. Hei, onko siellä mitään? Sesam aukena? Ei. Onko tänne piilotettu mitään muuta luutattavaa? No hei. Mä olen melkein varma, että sieltä olisi tullut vielä artefakti tuolta yllältä. Sinne ei pääse. Jes. Pistääpä nyt tosta huviksensa save. Ei tiedä missä kohtaan menee. Noin. Hyvä. Huhulei. Sitten mennäänpäs. Täällä oli joku huono. Okei. Okay, hei, nyt tää on ilmeisesti.